Nyt ollaan kalassa keskellä kaupunkia. Siinä on Radisson Blu hotelli. Tuolla on kaupungintalo. Ja tähän jää tämmönen matala alue. Keväällä tähän nousee kaloja. Hauet nousee tähän. Ne käy tässä matalassa kutemassa. Ja sitten tuolla reunassa menee... Siellä on joku kouluryhmä heiluttelee kättä tuolla. Tai jotakin junioreita. Mut siellä menee tuolla reunassa sellainen syvempi väylä. Ja siihen uomaan nousee nyt keväällä lahnat ja sitten syksyllä tää uomaan pitkin nousee. Eli tuosta lähtee Ainolanpuiston purot ja siellä on kunnostettu kalapaikkoja tai kutupaikkoja, siellä lohet ja taimenet käy kutemassa. Ja tuosta ravosta menee Laanaoja. Se menee kaupungin läpi Heikkilän suvannolle. Kuulemma seuraavat YouTubessa. Niin tää on kalapaikka ympäri vuoden. Sitten kun syksyllä taimenet nousee, nehän painuu tästä suoraan tuonne puroihin. Tuossa sillan kohdalla alkaa kalastuskieltoalueet. Ja tää on kuitenkin semmoista aluetta, että tässä saa kalastaa. Ja tässä ei tule mitään, tuolta ei juoksuteta mitään vettä sen enempää, että tähän ei virtaukset vaikuta. Tää on turvallinen paikka. Se on vaan vaikea päästä, siinä on tämmönen 2 metrin kivipenkka. Tuoltakin kiertää kivipenkkaa ympäri asti. Ja sitten tuossa sillan alapuolella on semmonen paikka, mistä voi niinku rannalta ehkä helpommin kalastaa. Siihen tuo kivipenkka loppuu. Mutta tästä aletaan heittelee. Mulla on vähän onkivehkeitä mukana, pohjaonkisysteemiä ja virveliä. Mä nyt aloitan tuolla virvelihommalla ensin, kokeillaan saa joku hauki tästä. Kutuaikaan on varmasti joku viikko vielä, eli ne syö ennen kuin alkaa kutemaan. Ja nämä on herkullisen näköisiä nämä matalat tässä. Hyvän näköistä kalapaikkaa. Ja. Hirviä meteli kuuluu täältä pois. Niin hyvän näköistä kalapaikkaa täällä. Tommosta pikku koskenpätkää, että sitä voisi niinku perhollakin käydä tuossa heittämässä. Ahavenia varmasti kesällä tulee. Tuo on vaikea tuo penkareuna, siitä on kyllä helppo kalastaa, mutta sitten pitää olla pitkävartinen haavi, että voi nostaa tuon kalan ylös. Ja mä könnysin itse tuolta reunasta, siellä on vähän pienempi tuo pudotus, mä sieltä tulin tähän. Mutta aletaan kalastelemaan. Mulla on jerkkejä tossa, mulla on tommonen tosi kevyt setti tässä. Mä oletan, että semmoista pienempää haukia ainakin on tässä ja lähdetään kevyellä setillä kalastelemaan. Kato. Sieltä löi kala. Hauki. Hauki. Mulla on tuolla toisella puolella nuo työkalut. Aika vähän. Sieltä otti hauki. Tapa hauki irti. Tää tuli kala. Yeah! Ensimmäinen hauki. Päästään kala takas uimaan. Paljon tämän lähemmäs kaupunkia ei pääse. Tää alkaa olla jo suht lähellä. Jotenkin viime vuosina innostunut tässä kalastaan tässä kaupungin alueella, kun täältä löytyy yllättävän paljon kaikenlaisia paikkoja. Sitten joutuu aina katsoa vähän, että mihin voi mennä, mutta tää näyttää kivalle paikalle ja tästä voisi joku kalakin tulla. Sittenhän täällä on aika paljon romua, siellä on tommonen joku työmaa, tommonen kävelysilta tuolla pohjassa ja tuolla on kaikenlaisia rytöjä, että se on tästä kivikkoa ja karikkoa. Sinne kyllä saa uistimia jäämään pohjaan, jos on ohuet siimat ja päästään liian lähelle pohjaa. Tää on tästä matalempaa, tuo on syvempi tuo reuna.
Käydään siinäkin jossain vaiheessa kokeilee. Heitään muutaman kerran tuonne. Se näkyy vaan noita karikoita tuolla, että on varovainen, ettei jää uistin pohoja. Tässä käy aina semmonen tasainen virtaus. Tää ei paljon tää virta muutu tässä, niin kalat löytyy suht samoilta paikoilta aina. Tuossa Linnasaaren takana tämmöiset samanlaiset umpiperät, mitä täällä on, niin siellä se virtaus muuttuu ja siellä ei saa sillä perällä kalastakaan enää nykyään. Mä en yllättäisi sitä kovin pitkälle heittää, mutta jos olisi kahaluhousu, niin vois mennä noillekin karikoille tuolta ja heittäisi tuonne sillan alle. Hauskaa näitä on kiertää tämmöisiä erikoisempia paikkoja. Sitä vähän niinku oppii aina uutta ja löytyy aina uusia kalapaikkoja, vaikka ei täällä nyt mikään haukiparatiisi ole kuitenkaan, mutta tää on tämmönen. Lähinnä se, että kalaa voi saada monenlaista paikoista, niin se niinku kiinnostaa ja ei kannata olla turha ennakkoluuloinen, niin kuin minä olen ollut. Siinä on jopa ihan hyvänäköinen kalapaikka tässä. Tää näyttää hyvältä. Jos se olisi jossakin muualla, niin siinä saattaisi olla enemmän kalaa. Tuossa on toinen samanlainen tommonen. Eli hyvännäköistä tommoista aluetta. Siinä voi olla jotakin kaloja, mutta sitten tuollakin näkyy, että siellä on polkupyörä rengas näkyy, eli siinä on paljon heitetty romua sinne. Niin voi jäädä uistimia pohoja. Katsotaan tuleeko mitään. Kyllä se varmaan enempi tuo hartaisella puoli houkuttaa noita kaloja, mutta voi tästä jotakin tulla. Se näkyy, että on tosi paljon rautaromua ja betoniromua ja muuta. Kivasti kerää uistimia, jos tänne tulee kalastaa. Tosi matala on. Koko ajan kolisee pohoja. En tiedä, pitäisikö vaihtaa paikkaa. Tästä nyt ei näköjään enää tulee. Kokeillaanpa heittää ihan tuonne virran reunaan seuraavaksi. Kokeillaan tämmöistä vihreätä jikiä vielä. Siinä on tosi pieni jikipää, olisiko se joku 5 gramman tai jotakin. Sen takia vaan, että se ei sukella kovin syvälle. Kalasta on niin matalassa, että ei tarvitse sukeltaa. Kokeillaan tästä vielä ennen kuin könytään tuosta muurilta ylös. Tässä on jonkun verran vettä. Katsotaan, onko täällä ainakin liikennemerkki. Mitä sinä sanot? Kaista päättyy. Pitäisikö se laittaa kaloille tuonne vetteen? Tietävät, kato uija oikeaan paikkaan, laittaa tuonne vealle tuon merkki. No siellähän se olikin jo. Pitää lykätä takaisin. Tähän ei kovin montaa heittoa kannata uhrata. Jos ei jalat tulemaan, niin mennään eteenpäin. Mä nyt nostin sen pystyyn. Ihan sen takia, kun tuolla on laanaoja, kun kutukalat tulee syksyllä, niin tuolla kato meinaa kääntyä laanaojaa. Ja tuo ohjaan, että ei laanaojaa, vaan Ainolan puistoon, niin siellä on kato kutupaikat. Siinä saattaa joku käydä kerran pois täältä, mutta samalla kun viet tuon, niin vie kaikki muukin rautaromu, mitä täällä on. Aika paljon. Tästä me päästään näin ylös, nyt siinä on yksi askelma ja tästä kato könytään tänne. Näin. Ei tullut sieltä kuin yksi hauki. Mennäänpä seuraavaan paikkaan. Täältä tärppäsi joku. Kato. Hauki. En uskalla mennä tuolla lähemmäs jään reunaan, kun en tiedä rösähtääkö se. Se oli semmonen päivä Oulujoella. Nyt ollaan tultu kalalta pois ja mä vähän kerron näistä välineistä ihan tosi lyhyesti, koska multa kysytään näitä vähän niin kuin melkein viikoittain. Saattaa tulla Instagramiin tai johonkin kysymystä, että millä kannattaa, mikä on hyvä vapaa. Ja tässä on yksi, mitä mä oon pitkään käyttänyt. Jos kalastat avokelalla, niin Patriotin Pike Specialist.
Tää on noin 60 maksanut joskus 5 vuotta sitten ja mä oon tätä käyttänyt, mutta nyt jos mä heitän paljon jerkkejä ja sädejäkin, tämmöisiä pienempiä sädejä voi heitellä, niin se tekee sen, että se ilma saattaa pyöriä se uisti, niin sen takia mä heitän hyrräkelalla. Ja tämmöisiä halvempia hyrräkeloja saa nykyään, en mä tiedä, vaikka 30 ylöspäin. Ja sitten jos siihen sopiva vapaa on tämmönen, millä voi heittää 60 grammaa, niin tämmöisellä setillä on tosi mukava kalastaa haukia. Ja jos heittää pienempiä uistimia, niin kyllä onnistuu ja näilläkin tulee isoja kaloja. Eli mikä vapa on hyvä? No osta semmonen vapa, mikä on sinun lompakolle sopiva, mutta tämmöiseen kevyempään hauekalastukseen ehkä 60 grammaa asti, joku 20-60 grammaa vapaa-suositus tai viehesuositus vavaassa ja sitten siihen avokela tai hyrräkela. Ja nykyään on hyrräkelojakin tosi paljon enemmän saatavilla kuin vaikka 5 vuotta sitten. Silloin ei ollut semmoisia halapiskeloja niin paljon kuin nyt. Ja nyt ne halapiskelatkin on hyviä, niin sieltä kannattaa miettiä, että ostaako hyrräkelan. Koska hyrräkelalla on erittäin paljon mukavampi kalastaa kuin avokelalla. Tää on nimittäin, kun sä painat tosta ja heilautat, sä voit yhdellä kädellä heittää sen. Ja sitten avokelalla sä veät se siiman tuonne ja sitten toisella kädellä täältä ja heität. Ja sitten vielä, eikä mulla menee toisinpäin, niin mä vaihan kättä aina. Niin hyrräkelalla, varsinkin tämä vapaa, mikä mulla tässä on, tää on joku 2 metriä pitkä, niin tällä voi heittää melkein niin alakautta, yläkautta, sivukautta, pään takkaa ja ihan miten vaan. Mä oon ajatellut, että mä tein semmosen testin, mä katsoin jostakin AliExpressistä tai jostakin jonkun todella halavan hyrräkelan ja sitten, no mä en tiedä onko halapoja vapoja oikein, no niitä on vaikea, tietenkin kuljetuskustannukset nousee, mutta katsotaan semmonen tosi halapa hyrräkela jostakin ja kokeillaan sillä kalastaa haukia. Tietenkään ne ei ole niin pitkäikäisiä mitään semmoset laadukkaavat, mutta niin, mikä vaan voi mennä rikki, vaikka olisi kalliskin. Monet miettii, että ostaako avokelan tai hyrräkelan, tai siihen hyrräkelaan on niin vaikea siirtyä, mutta kun ne on niin halapoja nykyään, niin jos sä menetät 10-2 siinä, niin tosi moni pistää se saman rahan johonkin muualle. Niin se ei tavallaan ole iso tappio, jos sen menettää. Ja sä voit hyrräkelalla heittää, vaikka sulla olisi avokelan vapaa. Se onnistuu. Täällä hyrräkelassa on alla tämä nypyrä, mikä tulee tuohon. Jos sä heität avokelalla, niin se nypyrä puuttuu sieltä. Se tekee vaan sen, että se saattaa vähän pyöriä sun kädessä se vapaa. Mutta jos sä heität kevyemmillä uistimilla, niin se ei pääse pyörimään. Mutta sitten jos sulla on tosiaan heität niitä isoja sädejä, ei mulla tässä on. Heität niitä isoja sädejä, mitkä painaa 150 grammaa ja kalastat niillä. Niin silloin tämä täällä alapuolella, tämä näin, niin tää on tosi kätevä. Mutta kevyemmillä säteillä niin aivan sama, onko sitä vai ei. Eli osta semmonen vapa, mikä on sinun mielestä sopiva. Jos mulla ei olisi sädejä, niin mä heittäisin aina tällä setillä. Mutta välillä tuntuu siltä, että isommalla uistimella tulee isompia kaloja, niin sen takia mä heitän välillä isompia uistimia. Mutta onhan se nähty, että isommat kalat ottaa myös pienempää uistimeeseen. Ja tämmöisellä pikkujerkillä tulee metrihaukia ihan siinä missä näillä isoillakin. Mutta siinä on semmonen ero, että näillä pienemmillä uistimilla on todella paljon mukavampi kalastaa. Nykyään on vaan semmonen meininki, että go big or go home. Eli mitä isompi uisti, sitä isommat kalat, mutta se ei pidä paikkaansa. Ei, se ei ole niin. Jos sä tarjoat sen uistimen riittävän lähelle sitä kalaa, niin se isokin kala ottaa kiinni siihen. Esimerkiksi jos olette kattonut Pikemasterissa, oliko se alakuvuista YouTubessa tuli kalastusvideosarja, niin se oli hauska miten näki, että Westinin joukkue heitti pientä jegiä ja Ruoto heitti isoa jegiä. Kumpikin sai samankokoisia kaloja, niin onko sillä merkitystä, minkä koneen se uisti on, niin eihän sillä oikeasti ole. Ja mukavampihan näillä on aina kalastaa kevyemmillä seteillä. Mutta sitten on semmoisia periaatteen miehiä, mitkä sanoo, että isolla uistimella isot kalat. No, siinä keskipaino nousee, koska pienet ei ota, mutta onhan se kiva, että kalaa tulee, vai mitä? Niin, minusta ainakin. Tässä oli tämä video ja ensi kerralla tulee niitä isoja kaloja. Mä oon käynyt kalastamassa, kävinkö mä toissapäivänä. Joo, ja tuli sitä ensi videolla sitten. Mä pistän tämän videon YouTubeen ja ihan sen takia vaan, että nähdään vähän niitä kaupungin kalapaikkoja, koska minusta on kiva tehdä sitä videota ja näyttää niitä paikkoja sieltä. Ja, nyt taas kun käytiin siellä,
niin löytyi taas jotakin pientä uutta. Että sieltä aina löytyy, kun luulet, että joo, ei tästä tule, tämä ei oikein toimi, ei tule mitään, niin aina kun käy uudestaan, niin löytyy taas joku uusi juttu. Ja sitten kun kesäkuun alkupuolella vedet lämpenee ahvenella alkaa syömään, niin mä menen siihen samoille alueille ja koittaa muuten nähdä, että tulee ahvenia ja tulee muuten paljon. Se vähän riippuu, että miten siltä vesi virtailee sieltä Ainolan puistosta, mutta se alue on semmonen, että ne kalat tulee siihen syömään. Ja mä oon siinä 1-2 kertaa käynyt joskus heittänyt. Siis mä oon kalastanut sillä alueella ennen tätä kevättä, niin ehkä 15 minuuttia, niin ei ole kauhean iso se kokemus siitä, mutta se on semmonen alue, mihin ne kalat tulee. Ja minusta sitäkin kannattaisi enemmän kalastaa, koska siinä käy pikku virtaus koko ajan, niin se on semmoinen paikka, mikä houkuttelee kaloja. Se voi olla hyväkin paikka, tai onkin. Mutta katsotaan sitä sitten myöhemmin kesällä, ja nyt kalastellaan haukkia, nyt on alkanut haukikausi, ja mennään sitten sille. Jos teitä kiinnostaa, mä esittelen tämän mun mökin, niin kirjoittakaa kommentteihin. Mä tarvin tähän aaltopeltiä. Jos teillä on ruosteista aaltopeltiä 3-4, niin tai 3-4 riittää, niin pistäkää Instagramissa viestiä tai sähköpostia laittakaa, niin mä voin tulla hakkeen pois. Mä voin antaa vaihossa vaikka omatekoisen jerkin. Eli mahdollisimman ruosteista aaltopeltiä 3-4, kiitos. Ei mitään, ei ole kova vaatimus, niitä on roskalavat täynnä tuolla keväällä, mutta kun ei satu siihen aikaan paikalle ja sitten kehtaa sieltäkään kaivaa, niin olen sitten laittanut jopa Toriin ja kaupan ilmoitustaululle laittanut ilmoituksia, että ostan ruosteista aaltopeltiä, mutta ei porukka myy. Ne on niin rakastunut siihen niin kuin minäkin. Palataan ensi kerralla. Kiitoksia, moi!